Tervetuloa takaisin. Ja kuten huomaatte, niin eihän se varsa nyt sitten syntynytkään ihan näillä näppäimillä, vaan odoteltiin sitten ihan vielä jokunen tovi, että tässä mennään sitten jo 5. päivää toukokuuta. Ja merkit alkaa nyt sitten olemaan jo niinku aika hyvin kohillaan, mutta edelleen vielä jatketaan tätä panttaamista. Ja tässä näette, kuinka hippa sitten varsomista edeltävänä yönä karsinassa vaihtelee tosi paljon painoa jalalta toiselle, alkaa painaa jo mahasen verta. Ja sitten meillä oli vähän ongelmaa tuossa lopussa, että pikkusen turpos jalat. Nestettä tuli niihin, mutta ihan tietysti ymmärrettävää. Ja tuona yönä hippa ei minun nähen mennyt kertaakaan enää makuulleen nukkumaan. Siis nythän meillä niinku ihan valuu tämä maito. Että come on, come on. Ja kuten tästä edellisestä videosta voitte huomata, niin odottaminen alkaa jo vähän tympiä, joten varsa sais alkaa tulla jo. Ja sittenpä meillä alkoikin aika aikaisin illasta tämä pyörimisepisodi, jolloin itse aloin sitten olla aika varma, että tänä yönä on se hetki, kun se syntyy. Oottelin vaan sopivaa hetkeä sitten lähteä tallille lähemmäksi oottelemaan sitä parsomista. Sitten siinä 10 maita starttasin auton ja lähdin tallille, kun alkoi näyttää sille, että nyt ei mene kauaa, että tapahtuu. Ja sitten linnoittauduinkin tuonne meidän loimihuoneeseen oottelemaan. Menin tallille hyvin hiljaa, en käynyt katsomassa ollenkaan hippaa, että se ei häiriinny, ja yritin olla mahdollisimman hiljaa. Ja samalla kattelin kamerasta, mitä siellä tapahtuu. Ja oottelin, että alkaa se ponnistusvaihe. Ja mahdollisesti sitten menen apuun, jos tarvii apua. Sitten siinä 11 maissa alkoi selkeästi ensimmäiset kunnon supistukset. Ja tässä melkein 10:11 sitten tuli vesipää näkyviin. Elikkä synnytys oli käynnistynyt. No sitten oltiinkin ihan tosi toimissa. Ja sen verran tuolta kamerasta kahtelin, että ei oo pussi revennyt. Ja varsa on kuitenkin jo aika hyvin turpa ja jalat ulkona. Ja sitten hätäilin ja kävin puhkomassa tuon pussin ihan varmuuden vuoksi jo. Oli jotenkin semmoinen vahva tunne, että hippa luottaa ja päästää minut sinne, mutta toki tietysti varovasti menin ja sillä eholla, että en häirihe tammaa, että se ei selkeästi häiriinny siitä, että minä tulen sinne. Jos olisi häiriintynyt, niin sitten olisin antanut hoitaa niin kuin ihan itsekseen sen homman. Ponnistuksien aikana se sitten pyöri koko hevonen tuossa kuin kellotaulu, ja sitten se niin kuin ajautui tosi lähelle tuota seinää.
jonka takia se sitten ehkä itsekin rupesi tajuamaan, että tässä ei mahu nyt niin kuin varsomaan, ja sen takia sitten nousi ylös vaihtamaan paikkaa. Siinä vaiheessa sitten lähdin itse pois ja ajattelin, että annan se etsiä uuden sopivan paikan, mihinkä laittaa maate ja alkaa työntää, että käytännössä nyt näytti jo niin hyvälle, että varsa on jo kovin paljon ulkona, että tässä ei montaa ponnistusta enää tarvita, että se on sitten kokonaan pihalla. No mutta kuinka sitten ollakaan, Tamma päätti jäädä niille sijoille ja ruveta sitten työntämään niin kuin seisaltaan. Ja minähän tietysti heti hätäilin, että no nythän se tippuu sitten tuolta korkealta. Ja totta kai heti menin koppariksi sinne taakse, koska tuntuuhan se nyt pahalle antaa toisen tipahtaa tuolta korkealta alas, että nythän se tuli niin kuin sujuvasti jo sieltä pihalle päin, mutta hetkeksi aikaa jäi tuosta lantiosta vielä jumiin ja sitten koitinkin, että saisinko vähän autettua, ettei se jäisi siihen roikkumaan, mutta ei siinä auttanut muu kuin odottaa, että seuraavat supistukset tulee ja se ponnistaa ja yrittää pitää varsa niin, että pää ei roiku ihan, ettei jää nurin niskoin sit kun tipahtaa sieltä kokonaan. Ja tässä tilanteessahan eniten sitten tietysti hirvittää se, että napanuorahan katkee heti, mikä olisi kyllä ihan hyvä, että Tamma tekisi makuultaan sen, että se napanuora sais jäädä vielä siihen eikä katkeisi heti. Mutta minun onneksi sitten hetken sormella painamisen jälkeen se verenvuoto lakkas. Eikä vuotanut napanuorasta enää, että siltä osin se meni ihan hyvin. No niin, näetkö? Tyttö. Semmonen. Niin. Aika sepä. Niin. No joo, paitsi että se nousi ylös, piti ottaa seisaltaan se. Mutta just katsoin, ettei napanuora vaan vuoda, mutta ei tuonnekaan näy. Ja hetken alkujärkytyksen jälkeen Hippakin rupesi ymmärtää varsan päälle ja tätä äitiyttä ja rupesi sitten nuolemaan ja hoivaamaan varsaa. Ja siis Tamma-varsahan meille tuli aivan kuin äitinsä pienenä, ihan samannäköinen, samanlainen päämerkki. Tosi kaunis.